very interesting and like very educating, especially about the Africans' culture in this like European land. So for the person like who have never been in Africa and seeing different African places like Ethiopia, Kenya, which is from nearby my country, Tanzania, you can at least get the little sense of who Africans are. So it's a very nice exhibition, and it's better for it even to be the whole year than just a part of the year. Yeah. Mun nimi on Visam ja mä oon töissä tällä hetkellä täällä Työväenmuseon Verstaalla museolehtorina. Meillä on tänään isänpäivä ja myöskin meillä on Afrikka Suomessa -näyttelyn päätösjuhla. Meillä on tänään ollut heijastintyöpajoja, missä lapset voi tehdä isille heijastimia, mutta myös itselle. Ja meillä on ollut hyvä musiikki täällä tarjolla, opastuksia. Ja mikä tämä Afrikka Suomessa -näyttely on, niin se kertoo afrikkalaisista Suomessa ja niistä ihmisistä, jotka sanovat olevansa afrikkalaisella kulttuurilla varustautuneita. Tämä on ollut kohta puoli vuotta täällä auki ja tämä vikapäivä on haluttu tämmöiseksi juhlapäiväksi. Tämä on ollut kauhean kiinnostavaa. Mä oon vastannut koululaisten opastuksista, työpajoista, erilaisista tapahtumista, jotka on nivottu tähän Afrikka Suomessa -näyttelyyn. Mitäs muuta? Yhteistöitä Fest Afrikan kanssa. Ollaan pidetty lasten tapahtumat täällä. Tänne on tullut varmaan toisenlaista yleisöä, mitä tämä museo normaalisti olisi vetänyt, mikä on ollut kiinnostavaa, koska se myöskin liittyy tähän perusnäyttelyyn, mikä täällä on, joka kertoo Tampereesta ja Tampereella olevista asioista ja ilmiöistä. Ja tämä on nyt tämän näyttelyn tavoite, kertoo afrikkalaisista, jotka asuu sekä Tampereella, mutta koko Suomessa. Siitä, että mitä tällä hetkellä Suomessa tapahtuu tämän monikulttuurisuuden kanssa, voisin sanoa, että eletään semmoista tosi kiinnostavaa aikaa. On semmoinen sukupolvi, joka ei ole opiskellut eikä ole kasvanut monikulttuurisessa yhteiskunnassa. Ne on ehkä ne päälle 50-vuotiaat ihmiset. Ja sitten on se sukupolvi, joka on elänyt koko ajan, koko elämänsä monikulttuurisessa Suomessa, jotka on nämä alle 18, alle 15-vuotiaat. Ja se on tosi lyhyt aika, kun tämä muutos on tullut. Eli siinä on paljon asioita. Ihmiset puhuu eri tavalla eri asioista, joka tekee siitä kauhean vaikeaa ymmärtää. Nuorille on ihan itsestään selvää, että luokassa voi olla monia kulttuureja, monia kieliä, mutta sitten niiden vanhemmille ei välttämättä ole itsestään selvää. Ja ne ei itse on kuullut paljon semmoisia tilanteita, joissa vanhemmat itse nostaa sen kulttuurisen ja etnisen taustan erityishuomioon ja lapset ei ole aikaisemmin sitä huomanneet. Ehkä 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä asiat on toisin, kun ne lapset on myös oma persoona ja ne pystyy keskustelemaan vanhempien kanssa. Tällä hetkellä se on aika paljon, että vanhemmat vaikuttaa lasten elämään ja ne lapset saa laittaa väärejä lokeroita. Mitä muuta. Mutta tilanne on hyvä. Suomi ei ole niin kuin Ruotsi ja ei ole niin kuin Ranska eikä ole niin kuin Englanti. Ei ole semmoista negatiivista historiaa taustalla. Eli me voidaan tehdä ihan sellainen kuin mitä me halutaan. Ja se vaan täytyy olla hyvä, se täytyy olla koulussa, opettajat täytyy olla hyviä, suomalaiset opettajat on parhaita, eli niiden täytyy vielä jatkokouluttaa vielä tämmöiseen monikulttuuriseen puoleen. Siitä tulee sitten täydellinen. Ja kotona, jos koti on semmoinen turvallinen ja kertoo, joka on tasa-arvoinen, joka on avoin, joka ei opeta lapsia niin kuin väärille moraalille ja väärälle arvoille, niin tuntuu kaikki on hyvin täällä. On pieniä paikkakuntia, missä jotkut asiat on, miten sen sanoo,
vaikeita, mutta se johtuu vaan, että ihmiset ei tiedä ja ei ole ystäviä, jotka voi selittää asioita. Ja jos jää yksin joidenkin omien ajatusten kanssa, niin se on tosi normaalia, että ihmiset pelkää, ja jos pelkää, niin puolustautuu. Ja jos ei ole ketään muita ihmisiä selittämässä asioita, niin se johtuu vain siitä, että ei tiedä. Ei sitä, että on rasisti, mutta rasisti, jos sitä ei korjaa alussa, niin siitä tulee rasisti. Mutta jos se asia korjataan ennen, jos se kasvaa ympäristössä, missä joku selittää sille aina, että näin on parempi kuin näin, tai tällä tavalla ei saa puhua, tällä tavalla ei saa kohdella ihmisiä väärin, niin ihminen vähän niin kuin puu, jos se lähtee kasvamaan väärin, niin se on vaikea vetää suoraksi, että se pitää lähteä juurista, se täytyy lähteä tosi nuorena. Vanhemmilla on iso rooli, opettajilla on iso rooli, yhteiskunnalla on iso rooli. Ja jos tämä muistetaan, niin meillä ei ole mitään ongelmaa sinänsä. Mä oon Anna Rastas ja mä oon tutkija Tampereen yliopistossa. Mä oon tutkinut vuosikausia rasismia ja afrikkalaisten diasporaa Suomessa ja Euroopassa. Ja tutkimusten aikana niin mä oon keskustellut paljon ihmisten kanssa siitä, että miten afrikkalaisia koskevat mielikuvat on vääränlaisia ja hyvin yksipuolisia ja miten vähän Suomessa tiedetään paitsi Afrikasta, niin myös afrikkalaisista Suomessa. Et Suomessa on tutkittu kyllä esimerkiksi somalialaisia aika paljon, mutta mitään muita afrikkalaisyhteisöjä ei ole tutkittu. Ja samoin afrikkalaisten historia Suomessa on vielä kirjoittamatta. Ja kun mä sitten keskustellut siitä ihmisten kanssa, että miten se pitäisi tehdä, niin kaikki on ollut sitä mieltä, että se pitää tehdä yhteistyössä näiden yhteisöjen kanssa, jotka tietää itse omasta elämästään. Ja siitä lähti tämä idea tästä näyttelystä, että 2010 mä aloin jo puhua ihmisille siitä, että mulla on paljon tuttuja afrikkalaisyhteisöissä. Aloin puhua siitä, että mitä jos tehtäisiin tämmöinen näyttely. Ihmiset piti sitä ideaa hyvänä ja 2011 lähestyin sitten Työväenmuseo Verstasta ja kysyin, että suostuisiko he tämmöiseen näyttelyhankkeeseen, joka tehtäisiin yhteistyössä afrikkalaisten diasporaan samaistuvien ihmisten kanssa. Että paitsi afrikkalaisten siirtolaisten, niin myös Suomessa syntyneiden tummaihoisten afrikkalaistaustaisten suomalaisten kanssa. Verstalla innostuttiin tästä ja sitten alettiin hakemaan rahaa ja järjestämään työpajoja. Ja me järjestettiin lukuisia työpajoja Tampereella ja Helsingissä ja välillä ne oli auki kaikille. Jotkut oli sellaisia, että ne oli jostain teemoista, vaikkapa urheiluteema tai uskontoteema, musiikkiteema. Ja tuli paljon mukaan ihmisiä niin, että lopulta tämän näyttelyn tekemiseen on osallistunut yli 200 ihmistä ja yhteisöä. Mukana isoimmat Suomen afrikkalaisyhteisöt. Ja käsikirjoitus, mulla oli ensin 2011 pieni versio tästä tai idea siitä, että mitä täällä voisi olla, mutta kun on käyty dialogia ihmisten ja afrikkalaisyhteisöjen kanssa, niin tämä käsikirjoituskin on muuttunut koko ajan. Ja kantavia teemoja on oikeastaan 2, joka menee läpi kaikkien muiden teemojen. Toinen on rasismin vastustaminen. Afrikkalaisyhteisöt on tehnyt valtavasti työtä Suomessa ja oikeastaan jokainen afrikkalaistaustainen joutuu tekemään työtä täällä rasismin vastaista työtä selvitäkseen. Toinen asia, mikä on täällä oikeastaan kaikissa näyttelyosioissa, niin on tämmöinen transnationaalit tai ylirajaiset siteet. Ihmisillä on se, mikä tekee erityisen afrikkalaistaustaisista suomalaisista, on heidän siteet. Ne voi olla todellisia siteitä, taloudellisia siteitä tai tunnesiteitä muualle Afrikkaan ja sitten muualle Eurooppaan ja afrikkalaisten diasporaan. Yhtä lailla johonkin hip-hop-kulttuuriin Yhdysvaltoihin tai karibialaisiin kulttuureihin tai brittiläisiin karibialaiskulttuureihin tai muihin. Tämä oli tämmöinen toinen teema, joka näkyy kaikessa ihmisten ja yhteisöjen toiminnassa ja elämässä. Ja tämä näyttely, me käsikirjoitusta tehtäessä niin päädyttiin sitten tämmöisiin teemoihin, joiden kautta esitellään afrikkalaisuutta ja afrikkalaisia ja afrikkalaistaustaisten ihmisten erityisyyttä suomalaisina. Ensin meillä on pieni historiaosuus, joka pohjautuu aikaisempiin tutkimushankkeisiin, joita me on tehty. Ja siellä on haastateltu muun muassa Suomen ensimmäisiä Afrikasta Suomeen muuttaneita ihmisiä ja on näitä radiohaastatteluja ja muita siellä myös ja pieniä tarinoita. Sitten meillä on tämmöinen kotiosio, joka on aika iso, jos me halutaan kertoa sitä, miten monimuotoinen on suomalainen perhe nykyään. Että kuinka suomalaisilla perheillä
Suomalaisissa perheissä puhutaan monia kieliä, suomalaisilla perheillä voi olla isovanhemmat missä päin maailmaa hyvänsä ja myös se rasismi on perheiden elämässäkin läsnä sillä tavalla, että se koskettaa ei vain näitä tummaihoisia suomalaisia, vaan myös heidän läheisiä ja rakkaita puolisoita, lapsia, isovanhempia. Että tavallaan myös valkoiset suomalaiset joutuu eri tavalla miettimään rasismia ja oppimaan siitä. Sitten meillä on pieni uskonto-osio, jossa on myös haluttu näitä vakiintuneita mielikuvia tai vallitsevia mielikuvia kyseenalaistaa sillä tavalla, että me ei puhuta pelkästään somaleista muslimeina, vaan me puhutaan. Itse asiassa siellä on yksi työ, jossa somali-muslimit puhuu. Siinä on 2 nuorta naista, muslimifeministiä, jotka esittää näkemyksiään tästä suomalaisten huntukammosta. Sitten siellä on esimerkiksi siitä, miten kristillinen elämä on Suomessa muuttunut. Aina puhutaan vain islamista, mutta afrikkalaisten siirtolaisuus Suomeen niin on muuttanut myös paljon tätä kristillistä kenttää. On tullut näitä afrikkalaisia helluntai-kirkkoja ja muita, ja niistä on esimerkki tuolla. Yksi helsinkiläinen seurakunta on tehnyt semmoisen oman kappelin tonne omasta toiminnastaan, ja sitten siellä on Senegalista muridien esittelyä ja tämmöisiä pieniä. No sitten antirasistisista töistä on hyvä esimerkki Sasha Huberin ja Petri Saarikon työ, joka esittelee tätä Brunbergin suukkopakettia. He on tehnyt uusia versioita siitä paketista, joka pitäisi jo muuttaa. Ei pelkästään nimi, vaan myös se paketin kuva, koska niin monet ihmiset kokee sen loukkaavana ja se jatkuvasti muistuttaa semmoista vanhoista kolonialistisista mielikuvista. Sitten meillä on iso vapaa-ajan osio, missä kerrotaan siitä, miten afrikkalaiset siirtolaiset on tuonut todella paljon vaikutteita suomalaiseen musiikkielämään, yöelämään ja myös Suomessa syntyneet afrikkalaistaustaiset ihmiset on muuttaneet esimerkiksi teatteria tuomalla omia kokemuksia tekemällä niistä tämmöisiä teatteriproduktioita ja tanssiproduktioita ja muita. Että näitä on esitelty. Meillä ei olisi Helsinki Africa Film Festivaalia, jos ei meillä olisi ollut Afrikasta tänne tulleita elokuva-alan ihmisiä tai tutkijoita ja tämmöisiä kulttuuri-ihmisiä. No sitten on urheiluosio, jossa pienin esimerkein kerrotaan siitä, miten afrikkalaistaustaiset ihmiset on menestyneet urheilijoina Suomessa. Ja myös tässä kohtaa on aika tärkeä se antirasistinen toiminta. Et esimerkiksi jalkapalloseurat ja muut, niin ne on tehnyt valtavan paljon työtä rasismin vastustamisen eteen. Poliittisessa osiossa kerrotaan toisaalta ihmisten poliittisesta osallistumisesta Suomeen. Harva esimerkiksi tietää, että yli 20 eri Afrikan maasta on ollut ihmisiä ehdokkaina paikallis- ja valtiollisissa vaaleissa Suomessa, eri puolueiden ehdokkaina. Ja tämä jo aika hyvin mun mielestä niin kuin tyrmää sen ajatuksen ihmisistä passiivisina ihmisinä, jotka vaan ei halua tai pysty kotoutumaan. Et jos yli 20 Afrikan maasta on jo tähän mennessä osallistunut suomalaisten puolueiden toimintaan, niin kyllähän se kertoo aktiivisesta kansalaisuudesta ja siitä, että miten ihmiset haluaa vaikuttaa ja osallistua yhteiskunnalliseen toimintaan. Mutta sitten samaan aikaan etenkin siirtolaisina Suomeen tulleet ihmiset niin osallistuu myös entisten kotimaiden poliittiseen toimintaan. Tai sitten he täällä esimerkiksi muistelee, että kun Nelson Mandela kuoli, niin täällä järjestettiin samalla tavalla kuin ympäri maailmaa järjestettiin muistotilaisuuksia afrikkalaisten toimesta. Täällä muistellaan, ruandalaisyhteisöt muistelee Ruandan kansanmurhaa ja näitä tapahtumia ja edelleen työstää näitä vaikeita asioita. Suomen somalialaiset on todella aktiivisia myös tämmöisessä kansainvälisessä toiminnassa. He on muun muassa, heidän toimestaan muun muassa perustettu Pohjoismaiden somalijärjestö, joka on tämmöinen eri Pohjoismaiden somalijärjestöjen kattojärjestö ja näin poispäin. No sitten meillä on yksi työ, joka muistuttaa siitä, että on myös ihmisiä, jotka ei voi osallistua poliittiseen toimintaan siksi, että heillä ei ole papereita. Että jos on paperittomana, ei ole oleskelulupaa tai oikeita dokumentteja, niin silloin sun mahdollisuudet osallistua mihinkään on hyvin rajalliset. Sitten meillä on pieni osio tapaus Lieksa, joka kertoo tai muistuttaa siitä, että kaikki ei tapahdu Helsingissä tai Turussa tai Tampereella, vaan että pienillä paikkakunnillakin on tapahtunut paljon muutosta. Lieksassa on 12 000 ihmistä, monta sataa somalia. Ja he muuttaa tämän pienen paikkakunnan elämään monella tavalla ja osallistuu myös sen
tämmöiseen niin kuin suomalaisen kulttuurin muuttamiseen sen myötä. Sitten viimeisenä osiona meillä on työelämä. Paljon on ihmisiä, siirtolaistaustaiset ihmiset työllistyy enimmäkseen palvelualoille, mutta myös on yliopistoissa paljon yhä enemmän afrikkalaistaustaisia tutkijoita ja heistä aika monet myös tutkii afrikkalaisten diasporaa Suomessa. Että on paljon esimerkiksi väitöskirjan tekijöitä ja yrittäjinä on todella paljon ihmisiä, että se on monella ollut se ainoa tapa työllistyä tai nopein tapa työllistyä. Mutta kaiken kaikkiaan täällä on käynyt valtavan paljon ihmisiä. Täällä on käynyt yli 50 koululuokkaa tämän näyttelyn aukioloaikana. Tämä avattiin huhtikuussa ja nyt isänpäivänä marraskuussa suljetaan. Ja täällä on käynyt tosiaan 10 koululuokkia, paljon maahanmuuttaja-opetuksessa olevia ryhmiä. Sitten on käynyt ihan yksittäisiä ihmisiä ja se, mistä mä olen erityisen iloinen, niin täällä on käynyt paljon afrikkalaistaustaisia suomalaisia ja myös muita kuin valkoisia suomalaisia. Me toivon erityisesti siitä, että tämä näyttely niin kuin rohkaisee ihmisiä osallistumaan myös siihen, että kun Suomi muuttuu, niin tämä suomalainen kulttuuriperintö muuttuu ja siihen kuuluu nykyään afrikkalaisuus myös.